Oikein paljon tervetuloa Raffen uuteen motovlogiin. Ja tänään meillä on Suzuki Bandit 1256 hirmu hirviä tuossa koeajattavana ja pyörän omistajahan nakutettu, eli kiitos nakutettu sun möhkäsuskin lainauksesta. Ja tässä lähdön aikana tuli huomattu, että pyörä on paljon painavempi, joka tietysti vähän semmoista köykäisyyttä tuo. No tossa oli nakutetulla toi tankkilaukku, joten painopiste oli yllättävän korkealla. Mutta tästä kun liikkeelle pääs pyörän kanssa, niin ensimmäisenä tuli huomattu, että kytkin ja vaihteet, niin ne on semmoisen niinku mekaanisen selkeät ja terävät, eli kytkimen kun nostat, niin siinä vääntö heti lähtee alakierroksilta, sä pystyt melkein tyhjäkäynnillä lähteä tuohon ylämäkeen, ei tarvitse paljon kaasua laittaa, ja kun vaihetta pistetään suuremmalle, pienemmälle, niin se on selkeä, se on niin kloksnaks, eli se on niin selkeä, sä tunnet koko ajan jalalla, että sä vaihat vaihteita, ja se on selkeä ja terävästi kaikki tapahtuu. Kun taas sitten omassa Hornetissa, niin se on paljon pehmeämpi se vaihteiden tai vaihdetuntuma, eli kun sä vaihat vaihteita, niin se on tosi ylhäällä ottaa sen niinku vaihe niinku päälle. Samoin kuin kytkin, kun sä päästät, että se ottaa vähän ylempää, ja se on semmoinen paljon pehmeämpi tuntumalta, että tässä on selkeästi terävemmät, jos näin voisi kuvitella sitten noin vaihteet. Ja tuossa tuli edelliselle videolle kommentti, että oliko sitten tässä niinku 1600 yleensä koko luokassa, niin kaasukahva on vähän semmoinen jähmeä, jäykähkö. Mutta mä en tässä Suzukin tapauksessa sitä kyllä sillä tavalla voisi sanoa millään tavalla jähmeeksi tai jäykäksi, että se on, no, vääntö, kun alkaa heti alakierroksilta, niin ei tullut silleen haluu vääntää tätä kaasua tuossa alussa, koska oli pieni semmoinen jännitys, että mitä jos vääntää keula nousee, että se on vähän näissä vääntävämmissä pyörissä se riski aina olemassa. Toisille riski, toisille nautinta, mutta en mä tässä Suzukissa voi sanoa, että olisi mitenkään jäykähkö. Sanotaan, että on se vähän jämäkämpi, mutta se on koko vääntö ja muu siinä, niin mikä vaikuttaa. Ja tässä istunasento on tosi mukava. Se on jalkatapit on paljon matalemmalla, mitä meikäläisellä Hornetissa. Varmasti on mukavaa ja pitkällä matkalla paino, vääntö, teho on semmoiset tekijät tässä pyörällä, että jos tuossa nakutettu tuli huutamaan, että lisää kaasua. Joo, niin matkapyöränä olisi ihan kiva huomaa, että meikäläisellä toi 200 kiloa vähän päälle. Teho meillä on nakutetun kanssa aika lähelle samaa, mulla on se joku 102-106 heppaa, mitä nakutetulla on tässä 110 heppaa tässä Suzukissa. Mutta vääntö on ihan, niin kuin tässä on tainnut sanoa, vääntö on ihan uskomaton niin kuin 600 kuutioiseen verrattuna. Ja kyllä mä oon sitä mieltä, että kyllä mä nyt 1000 kuutioisen tuun hommaamaan, on se siis niin kuin tällä tielläkin tässä nyt ajelee ja oli huonompaa tai hyvempää tietä, niin siis se on niin kuin juna. Mä luulin, että 600 kuutioinen on sen niin kuin moottoripyörä, joka tuntuu junalta, kun se menee, mutta sitten kun otat tämmöisen 1000 kuutioisen, niin tää on oikeasti semmoinen kuin juna, että tää menee ja sitten vielä takas tuohon istuun asentoon, eli tässä on nakutetulla vaihdettu toi stonga, eli missä on noin käden sijat ja muuta, niin se on paljon leveämpi. Tykkäsin
itselläkin on leveämmät hartiat muuten, niin matkaa, jossa on paljon lepposampi tommonen tietysti omiin tarpeisiin muokattu, mutta istun asento ja kaikki, niin todella, todella mukava. No ehkä semmonen, mikä pikkusen mua vähän häiritsi tai ehkä häiritsi sen takia enemmän, koska mulla ei ole hirveästi tämmöisistä toisenlaisista pyöristä kokemusta, niin tässähän Suzuki Banditissahan on takarengas on paljon tommonen matalaprofiilirengas, eli sen huomaa, kun sä otat mutkissa, niin se ei ole semmonen, no kun mulla on tuossa Hornetissa on paljon vähän pyöreämpi kyykkypyörämäisempi takarengas, eli semmonen, missä on kanttia enemmän mahdollisuus ottaa, niin se vähän tässä oli sitten näissä mutkissa painon kanssa ja matala profiilirengas, että tuli höllättyä kaasua sitten aika paljon. No sekin oli virhe, että mä katsoin aina tuohon kurvissa, niin kuin tässä näkyy, niin mä katsoin liian tuohon eturenkaan lähelle, kun pitäisi katsoa tuonne kaukaisuuteen, joten sekin varmaan siinä vaikutti sitten, että mä en saanut semmoista mutkafiilistä Suzukin kanssa, että vähän omia ajovirheitä plus tuntematon pyörä, niin oli selleen vähän niin kuin jännitystä enemmän sitten tässä ajon aikana. Ja mullahan toi Hornetti on semmonen, että sehän on CBR tai CBF, mutta CBR:n tyylisesti, niin sehän on kyykkypyörästä vaan muokattu. Katteet puuttuu, sitten on toi stonga on paljon suorempi ja jotain, oliko jotain ajokorkeutta vai mitä vähän siinä oli muuteltu, että huomasi tälleen niinku nakutetun Suzukiin verrattuna, että tää on niinku semmonen mukava istuu ja ajaa, kun taas meikäläisellä on sitten enemmän jalat kyykyssä, että mutkapätkille sitten oma fiiliksensä tuossa Hornetissakin. Ja tässä oli Suzukissa oli tuossa nopeusnäytön, tuossa näkyy toi nopeus, niin siinä ihan kierrosmittarin ja sen nopeuden välissä tuossa just digitaalisella puolella, niin siinä näkyy vielä noin vaihteiden niinku numerot. Sä näet, mikä vaihe sulla on silmässä. Se oli kans positiivinen yllätys tässä, että jos meinaisit johonkin Hornettiin tommosen vaihde valitsin, mikä näyttää noita vaihteiden mikä vaihe silmässä, niin se on about, puhutaanko me jostain 150-200 euron hintaluokan osasta, eli Suzukissa se on niinku ihan vakiona tuossa näytössä, eli tosi, tosi hyvä. Ja no, nakutetulla nämä peilit oli sitten omat vaihdetut, eli mä en nähnyt itse noista kyllä mitään muuta kuin itteni ja hartiani, joten se on, jokaiselle ajajalle on omat säädöt, joten siihen en voi sen enempää sanoa, mutta mulla on täällä puhelimessa nakutetun syyt. Miksi valitsit just Banditin? Mä kysyin sitä, jotta me voidaan se vähän vertailla, että jos mä ostaisin itse Banditin, niin mitkä olisi ne mun syyt, mutta katsotaan nämä nakutetun syyt, miksi valitsi juuri tämän 1256-kuutisen Banditin. Eli mä vähän täällä oman oikoluen, eli nakutettu on päättynyt Banditiin, koska siinä on kestävä kone. Tosi hyvä. Ja perushuollon, noi
Eli jengi ajelee perushuollolla järjestään yli 100 000 kilometriä, eli kertoo, että pyörä on siis kestävä. Ja samaa mieltä, eli siinä on hyvä vääntö. Ja tasainen aja, todellakin. Paino, kytkin, kaikki tuntuma. Tosi miellyttävä, helppo huoltaa. Ja no, Nakutetun mielestä malli on vähän outdated, eli ei ole niin ajan tasalla. Ja hän on hommannut tämän 2015. Mutta tietysti siihen vaikuttaa, että pyörä on silloin paljon halvempi kuin ihan kyse vaikka 2017 vuoden vuosimallit, niin se tuntuu hinnassa huomattavasti tuhansia, eli kymmeniä tuhansia euroja, niin kyllä sitä silloin tulee järkevästä syystä valittua vähän vanhempaa mallia. Ja Nakutetulle on riittänyt tää suunnilleen 110 heppaa, eli näkö ja kaikki muu on ollut tää, mikä on sitten Nakutetun mielestä semmonen paketti, että hän on sen hommannut. Ja mä voin sanoa, että mä oon Nakutetun kanssa samoilla linjoilla. Toi oli vaan silleen yllätys, että tää on kans aika huoltovarma ja siis toimiva laitos tää koko pyörä. Mä päädyin itse Hondaani sen takia, koska Horneteilla ajetaan kanssa semmoista 100 000 ihan niinku perushuoltojen kanssa. Ja semmoista peruskuluvaa osaa vaihdetaan, ettei ole semmoista muuta ongelmaa ollut niiden kanssa, niin mulla on kanssa ollut oman pyörän kriteereinä se, että se on helppo huoltaa, hyvän näköinen, ajettavuus mulle sopiva, ja se, että pyörässä riittää kumminkin tehoa omiin tarpeisiin. Ja tietysti hinta on myös se, mikä vaikuttaa, että mihin on varaa just sillä hetkellä panostaa pyörää. Että mulla oli Honda se Hornetti, siihen oli tulos, no 2015 itsekin hommasin, ja se on yllättävää, että me hommattiin Nakutetun kanssa näköjään samana vuonna ja samasta liikkeestä, mikä on tosi hauskaa. Ja se on just tärkeää, että se pyörä on sulle sopiva ja sä itse tykkäät siitä, ja pyörissä on mahdollisuus tehdä muutoksia, niin kuin tässä on maininnut noita stongaa. Istuinkorkeutta voidaan muuttaa. Monissa pyörissä on se, että sä pystyt, niin kuin tuossa Hornetissa mulla, niin jousen kireyttä, kuusportainen säätö, sitä voidaan säätää. Saadaan niin kuin eri painoluokille sopiva säätö sinne taakse. Ei semmoinen liian kivikova eikä liian pehmeä, mutta semmoinen, mikä on kadulla ja matka-ajassa mukavaa ajaa sitten. Ja jousia pystyy madaltaa, jalkatappeja pystyy vaihtaa, säätötappeihin. Kaikkea mahdollista pyörässä voidaan kustomoida ajajalle sopivaksi, ja suosittelenkin. Mulla on tällä hetkellä aika hyvin kaikki omat säädöt, tehdasstonga tuntuu hyvältä omassa pyörässä, joten ei sillä tavalla. Ehkä voisin vähän muuttaa toisenlaiseksi, mutta se on siinä rajoilla, niin ehkä keskityn sitten seuraavassa pyörässä siihen ajoasennoon ja muihin säätöihin sitten paremmin, koska nyt mulla on kaikki noin lämpärit, käsilämmittimet ja muut asennettu, niin ei jaksa niitä enää lähteä repiä pois. Mutta toivottavasti saitte tästä vähän sekavasta ja ajatushyppivästä arvostelusta ja käyttökokemusten vaihdoista Nakutetun kanssa jotain selvää. Erittäin miellyttävä pyörä oli koeajaa, ja jälleen ja edelleen 1000 kiitokset tai 1250 kiitosta Nakutetulle pyörän koeajomahdollisuudesta. Tämä oli meikäläisen ensimmäinen pyörä, joka oli
yli 600 kuutioinen, yli 1000 kuutioinen, peräti 1250 kuutioinen, joten kokemus oli huima ja jännittävä. Joten jos ajelet 600 kuutioisilla muuten, niin olet tyytyväinen, mutta jos pääset kokeilemaan ja vähän maistamaan 1000 kuutioisen tunnelmia, niin se on vaikea enää sen jälkeen niinku pysyä nahoissaan, vaan sulle kasvaa semmoinen, että mä haluan 1000 kuutioisen pyörän, joten omalla vastuulla suosittelen lämpimästi kokeilemaan 1000 kuutioisia, joten myyjä tykkää. Kiitos kun katsoit videon. Lisää videoita taas tulossa ensi perjantaina. Mä oon tosi kiitollinen ja otettu siitä, että jengi tykkää videoista ja kehotankin, että laittakaa kommentteihin videoehdotuksia, suosituksia, mitä te haluatte nähdä, jotta mä voin oman matskun ohessa sitten laittaa myös semmoista, mitä teitä katsojia kiinnostaa, niin päästään semmoiseen videomateriaaliin, joka niinku voisi miellyttää kaikkia katsojia yhdessä, että jokainen saisi jotain semmoista haluamaansa kuvamatskuu. Mutta todella suuret kiitokset. Me näemme taas ensi perjantaina. Raffe kiittää. Se on moro.